coachi, tiivistelmä tästä kaudesta. Alkukauden jälkeen lopetin jätkien neuvomisen ja taktisen suunnittelun valla. Näytti siltä, että keskimääräinen alistusamäärä porukassa vaan huononee vuosi vuodelta ja vahvistuksia ei oikein saada. General manager Seppästä ei ole juurikaan näkynyt eikä luottua lisävahvistuksia saatu. Ehdotuksia on ollut ja muutenkin vituttaa ja tekee mieli taas kerran juoda itsensä hengiltä ja eiköhän sitä tänään taas kokeilla. No. Täytyy sanoa, että toivottavasti muutamalla vanhimmalla pelaajalla alkaa pikkuhiljaa olemaan viimeinen kausi. Niin kerta kaikkiaan kusipäillä on minkäännäköistä annettavaa tälle lajille. Välillä aina hävettää kuulua tähän joukkueeseen, mutta kaikki tarvii kestää. No. Kiitos.